Ja moro taas. Tälläkin kertaa on vähän erilaiset systeemit ja tällä kertaa on yksin tällaisella vuokrakajakilla lähden kiertämään Livon Hirsiniemeen. Ja suunnitelmana on kiertää tää koko niemi silleen, ainakin tämä yksi puoli. Ja yhden yö on tässä välillä nukun teltassa tuolla jossakin. Vähän matkaa jo meloin ja tuolla järvellä niin tulin tuolla keskellä järveä, siellä on ihan kamala tuuli ja vastatuuli. Jos olisi myötätuuli, niin menisi aika kevyesti. Nyt vasta ekan kerran tästä voi nauttia, kun tulin tällaiselle aika jännälle lammelle. Järvi on tuossa ja tällainen aivan niin kuin joku pieni lahden poukama. Katoin jo ennenkin, on käynyt joskus veneellä täällä ja katoin silloin, että aika siistin näköinen paikka. Ja on kyllä ainakin suojainen tässä. Mut mä lähden kohta tonne yhdelle laavulle. Menen syömään, eka tauko siellä. Ja sitten jatketaan matkaa. Just saavuttu ekalle levähdyspaikalle. Vähän syön tässä ja juon ja levää hetki. Aika paljon ottaa käsiin toi vastavirtaan melominen. Korista taas. Välipalassa vähän helpommin valmistettavaa ruokaa. Liittiin hodan. On muuten tosi hyvin. Ja tuletkin sitten tässä. Mikäs tässä? Nyt ollaan niinku ensimmäistä kertaa oikealla lomalla. Saa tehdä ihan mitä haluaa ja milloin haluaa. Tää mun loma kestää vaan tää 2 päivää. Alkaa hyvä. Mutta sen verran tyyni tässä kohti, että uskaltaa kuvata tässä. Aika riskialttisessa paikassa tuo kamera siinä. Tässä joku 0,5 metriä vettä tässä kohtaa. Hyvä on mennä. Tämä on oikeesti aika mukavaa. Neloa täällä. Silloin varsinkin kun on tämmönen tyyni, niin tosi kiva mennä kajakilla. Kyllä tällainen pitäisi itelläkin olla. Kuusamon eräkaupasta vuokrasin ja siellä on kyllä hyvät vehkeet. Tämä oli joku testivoittaja kajakki. Ja kyllä tämä ihan hyvä on mennä. Kerran aikaisemmin jo kokeillut kajakilla ja on sitä pari vuotta. Tämä menee ainakin hyvin. Ja noita tavaratilaa on tosi paljon tässä. 2 isoa lokeroa tuossa edessä ja takana. Ja tietenkin tonne selän taakse saa vähän sen ja jalkatilaa. Tämä on kyllä hyvää terapiaa tämä. Viime viikolla olin tuossa töissä koko viikon. Joka aamu herätys 5 ja kyllä katsen kaikki mehut vei tuo 1 viikko. Ensi viikko sama homma. Sitten vielä varmaan sama homma. 3 viikko sama homma. Mutta sitten voi olla tiedossa 1 reissu. Mahdollisesti. Vielä en lupaa mitään. On kuulkaa ihmiset aika huono sää lähtee ylittää tätä Livoa. Kyllä se jäätynyt taitaa jää saamatta. Tulee oikein myrskytuuli. Täytyy vielä... Ei tästä tuu yhtään mitään. Tää kajakkihan siirtyy ihan heti. Mä oon kyllä halunnut sen jäätelön.
ei voi melkein mitään. Sinne on 2 kilsaa tosta vielä ylitys. Tämmöisessä tuulessa se on semmoista tuskaa. Hei! Me tehdään kuulkaas silleen, että menen takaisin lähemmälle laavulle ja sit lähdetään kävelee. Lähdetään kävelee jäätelöllä. Ei jumat suikan roikka. Miksi mä tämmöstä keksin aikaisemmin? Kävelee jäätelöllä. Loistava idea. Mä saan mun jäätelön tänään. Saatte pahan nähdä. Tilannepäivitys. Laavulle saavuttu. Justiinsa kun tuli tänne, niin täällä oli 2 retkeilijää. Tai City-jormaa, sanotaan nyt näin. Veneellä oli tullut tuohon. Ja nyt ruokaa. Sitten kävelle hakemaan jäätelöä. Kilometrejä takana varmaan 15. Nyt lähdetään kuulkaas jäätelöä ostoon. Toivon, että mä en kävele sinne turhaa. Kuitenkin käy silleen, että käppäilen sinne ja huomaan sitten, että se on suljettu se Livohka ravintola vai kauppa vai mikä se nyt onkaan. Se selvii vaan kävelemällä sinne. En oo koskaan kävellyt täältä, niin en tiedä mikä tai paljonkaan matkaa. Niin täytyy eka kartassa tutkia ja haarautua tää polku. Tuli pari muuttujaa. Ja tällä reissulla on vähän enemmän kuin pari muuttujaa. Tässä olisi ainut mahdollisuus päästä tuonne Livohkaan. Tässä on tällainen veneylityspaikka. Mutta kattokaa mitä tuossa tekstissä lukee. Kattokaa sitä. Vene oltava molemmilla rannoilla. Aika komea yhdistelmä vai mitä? Nämä minun reissut on kyllä... Nämä on vähän haastavia joskus. Yleensä on enemmän kuin 1 muuttuja. Arvatkaa mitä. Kyllä tämä menee vähän niinku jo tappion puolelle. Tuntuu siltä. Vielä olisi semmonen vaihtoehto, että tuolla lapu, että ostin jäätelön ja laittaa siihen rahat ja terveisiä Eräjormista. Vois melkein laittaa. Arvatkaa kuka syö tänään jäätelöä. No minä. Ei jumalauta. Tästäkö elämää ei oo helppoa. Joku viisas sanoi niin äsken. Laavulle saavuttu raskain askeleen ja ainakin nuo kamppeet on vielä tallessa. Kunhan tuo kajakki on vielä tuolla. On se, ei oo kellekään kelvannut. Loistavaa. Olipahan taas työmaa tämä päivä. Lähdenpä tässä nyt nukkumaan. Tässä iltapalaksi grillasin vähän lihistä. Oli kyllä ihan hyvää ja nukkumaan meno. Väsyttää aika paljon. Melkoinen työmaa tämä päivä. No, onpahan sitten mitä muistella. Hyvää yötä. Kyllähän tämä reissu nyt rupeaa olemaan tässä. Mä lähden melomaan rauhallista tahtia sinne Lammelle päin. Ja
Saadaan käydä jossakin muuallakin mutka. Mutta jokkei tolla kajakilla olisi varmaan aivan mahtava. Niin tosi kiva varmasti. Ei tarvi paljon meloa sen eteen, että pääsee eteenpäin, vaan välillä jarrutella, kun olisi kunnon joki. Mä lähden melomaan. Nähdäänpä toisessa videossa taas.